Terve, meikäläisen nimi on Juntuloksi ja tervetuloa uudelle videon pari. Tämä video on, että kohta on kesä. Joo, enää ensi viikko ja viikonloppu. Eli ensi viikko on enää jäljellä, niin sitten on kesä. Ja joo. Ai että kesä on taas kohta täällä ja ai että no en mä tiedä, onko se hauska kesä, kun ei oo munamarkkinoita tai karitettaa, et jospa sit ensi vuonna. Ja mä kuulin, että joitakin mestareita pidetään tänä kesänä. Eihän tää sit varmaan on tylsä kesä muille, mut mulle on aivan tylsä kesä. Vähän niin kuin viime kesä, mut päivittävästi 2022 kesällä ei ole mitään koronaa. Mut näinä mennään. Kesällä taas, tai kesäkuussa palaan töihin 14. päivä. Ja toiseen rokotukseen saan 9. päivä 6. Radio ei pitkä. Joo. Kyllä. Mä odotan jo innolla seuraava kesä, mut elätään nyt nää kesä. Ja kello on noin paljon jo. Joo. Kyllä. Joo. Kesällä alkaa tulee vähän niinku let's play läpipelui streamei. Esimerkiksi Wolfenstein 2 sen pelaan läpi ja Wolfenstein 2 lisäosa pelaan ja Red Dead Redemption 2 mä pelaan ja Cyberpunk ja aion mennä kaikki tarinapelin pelata kesällä. Ehkä jotain vähän kotia innolla pelaamaan. Mut niin. Mut varmaan pitäis tehdä pelikanavalle kans tämmönen kesätraileri video. Entä joo. Tehdään näin kuin viimeinen päivä. Joo. Ai että, miten se vuosi on mennyt näin nopeasti, kun kohta on taas kesä? Joo. Ai nyt ne tulee sisälle varmaankin. Mutta joo, mä varmaan lopettelen tämän videon kuvauksen tähän ja
Se on moro.